Moi kaikille, mun nimi on Linna ja tervetuloa mun kanavalle. Tervetuloa edittäjä ja tokapoka-videoita ja mä teen kaikkea tänne. Niin mä nyt haluan esitellä mun huoneen. Mä just ehin purkaa mun matkalaukun, niin mä voin esitellä mun laukut, mitä mulla oli. Mulla on tällaiset. Nää on vähän vanhoja, koska no joo. Tässä on mun koulureput. Niistä ei ole vielä mitään, mutta ne on sit vanhemmille vuosille. Joo, tykkään pistää tuohon. Tässä laukussa mä pidin kaikkea. Ja näissäkin, joo. Ja niin. Me voidaan ottaa tästä kirjahyllytilasta. Niin täällä mä säilytän mun kirjoja ja koulukirjoja. Täällä on mun kyniä. Joo, tusseja, alleviivatusseja. Ja no, tää on tällainen niinku sellainen, että oho, nyt tuli pätkäs, ottakaa. Sori tästä pienestä, aika isosta pätkäsytauvoista. Mä oon niin pahoillani, niin mun puhelin tekee välillä tällaisia, mutta älkää välittäkö siitä, niin joo. Äsken mä kerron tästä, joo. Tässä on mun huone, missä mä nukun ja niinku, tässä mä teen mun tehtäviä, tässä on mun koulupöytä ja tuolla hiilotaulo ja hihi. Ja täällä on mun keittiö. Täällä jääkaapissa on mitään, niin mun ei tarvitse esitellä. Ja niin, ja tässä on mun vessa. Joo, mut joo. Huomenna mä teen yhden sarjan ja siitä eteenpäin mulla on niinku koulua. Tai no ei, mulla on 2 viikonloppua, eli lauantai ja sunnuntai. Niin mä en pysty tehdä sitä maanantaista perjantaihin, koska mulla on silloin koulua ja mulla on aika paljon kiireitä, niin joo, mut yleensä viikonloppuisin tulee videoita. Mut hei, kiitti kun katsoitte videon ja sitten nähdään seuraavassa videoissa. Niin, että tällä kanavalla niinku tulee niinku varmaan tuossa kerroin alussa. Mut kiitti kun katsoitte videon, pistäkää peukut ylös ja kanava ei oo pakko, mut joo. Pusuja kaikille ja pitäkää kiva viikonloppu. Moikka!